päivää. Sipulipihviä olisi tuloillansa. Elikkä. Tässä on 3 vai 4, kunhan mä pilikoin aika ohueksi silvottua sipulia. Tietenkin sipulipihviin sipulia kuuluu tullakin. Sitten on possun lihaa. Ulkofilekin kävisi oikein mainiosti. Tämä on nyt kasleria. Tämmöistä ohueksi nuijittua kasleria. Niin, lähdetään tekemään. Elikkä hyvin simppelit mausteet tulee siis. Elikkä mustaa pippuria, suolaa ja sinappia. Ja itselle valikoitui tämmöinen perinteinen Turun väkevä sinappi. Olen kerran tehnyt Dijon sinapillakin, toimii ja käy ja kukkuu oikein mainiosti. Ai niin, mun piti tehdä tämä korkin aukaisu valmis. Mulla on semmoinen taktiikka, että mä likaan vain yhden käden ja koskettelen sitten toisella kädellä noita purnukoita, mutta siis näin. Siihen sinappia, suolaa ja molemmin puolin tietenkin maustetaan rouhittua musta piippuria sinne ja käännetään ja sama homma, suolaa, mustaa piippuria, siinä ensimmäinen ja näitä on tässä aikamoinen määrä, niin mä teen nämä kuvan ulkopuolella valmiiksi ja katsotaan sitten miltä näyttää tuolla astiassa. Sitten on pannu kuumana, mihin tässä mä panin lahtan tuossa. Anteeksi vaan, tässä on vähän hankala puhua, kun on toista viikkoa kestänyt yskä ja vasta päivä olinta herännyt, niin on vähän tuo puheen tuottaminen on välissä vähän hukkoisin olossa, mutta pahoittelut siitä. Elikkä näitä pihvejä paistellaan tässä nyt muutama minuutti per puoli. Sitten me saataisiin vähän enemmän paloa tähän hommaan. En tiedä, onko tämä nyt. Lasketaan. Nyt on mahtunut kuvaamaan. Tuolla ulkona on niin kaunis arjun paikka. Kesän viimeisiä lämpöjä tuolla ulkosella tällä hetkellä on. Ja keittiössäkin on mukava 26 sitten jotain lämmintä. Että kyllä tämä tarkenee taas yhden kerran. Mut tosiaan näihin vaan ihan väripintaan. Uuni 175 astetta. Ja minä paistelen. Nämä ei tuhlata kallista aikaa, tai teidän kallista aikaa. Tehdään tämän verran, kun tässä on lasivuoka, johon näitä ruvetaan latomaan. Uunihan nämä sitten lopulta pystyttää valmiiksi. Niin ei muuta kuin näitä tänne laittelemaan tälleen vähän limittäin. Nämä nyt on vähän onnettomia räpäleitä näköjään. Se on aina kun tuota kaupasta käy. Niin ne on mitä on, mutta onhan nekin ihan syötävää lihkoa, ei siinä mitään, mutta se on lihatorinta, olisi varmaan se on vähän näppärämmän kokoisia. Siivuja, mutta ei tänään ollut sinne reissu asiaa, niin tällä kertaa näin. Mutta tässä vaan ja minä paistelen nämä loppuun ja katsotaan sitten mun sipulit vielä. Siinähän niitä rupeaa olemaan. Ja tästä valaistuksesta on nyt vähän mietteissäni, että olisiko tarvinnut
toisen näköisen kuvausvalon tähän, koska ne on näyttää ainakin minun silmiin tuossa aivan hiililtä nuo piisit, mutta ei ne kyllä sitä ole oikeasti. Tosiaan se oli muutama minuutti. Ai perkoi, oli kuuma. Muutama minuutti vaan tuossa per puoli. Käännellään. Pihvit ja varsinkin tuommoiset ohuet pihvit ei kyllä vaadi hirveästi edes aikaakaan, mutta nyt sitten valmistellaan sipulaadit tuonne näiden herkkujen päälle. Auttaisiko se yhtä, että mä lähemmät olisin? Ei nämä nyt ihan mustaa hiiltä todellakaan ole tarkennan mitään. Kai se nyt suurin piirtein tarkempi. Tommosia. Mut joo, nyt tekemään sipulit. Perunat kiehuu tuolla. Muusikin menis hyvin tankaan, mut nyt tehdään ihan keitin perunoita vaan ja reilusti sipulia. Tää toki ihan makuasia, mutta minä tykkään, että on paljon näitä. Tässä paisellaan hiskuksensa. Joku hieno helma varmaan saattaa ottaa oman pannunkin näille, mutta mun mielestä ei tarvitse. Koska sekaisin menee kuitenkin tuolla ruuassa. Sitten ei muuta kuin sokeria joukkoon. Noin. Ja liedenkään ei tarvitse tosiaan täysillä olla. Minä ainakin teen tälle mietossa lämmössä nää pikkuhiljaa käännellen ja otsassa hikeä pyyhkien. Täällä on nyt jo kohta 30 astetta lämmintä täällä keittiössä, mutta ei anneta sen häiritä. Matka jatkuu. No niin. Tässä on paadettua sipulia. Se nyt ei tarvi ihan mitään hirveän lötkerää vielä tässä vaiheessa olla, mutta onhan tämä nyt kumminkin semmoista ihan nom nom nom. Kyllä. Se tekee ihmeitä tuo voi ja öljy ja sokeri. Mutta tosiaan nämä kaadetaan tähän päälle. No nyt on kyllä runsaasti. Mutta ei se haittaa menoa ollenkaan. Ja se muuten jäi sanomatta, että sen ajan mitä nyt käytin tähän sipulin paistamiseen, niin tämä vuoka kävi uunissa jo, että nuo kypsy jo valmiiksi jonkun aikaa nuo pihvit. Ja nyt se lähtee vielä vartiksi sinne 175. Sillä aikaa kypsyy perunat ja perkule, kun oli kuuma hölmöhomma, koskee tuohon kuumaan vuokaan. Sitten lihalientä, mikä on keitetty jo aikaisemmin valmiiksi, ennakkovalmistelut. Laitetaan muutama desi sitä joukkoon, pannaan kaikki. Tästähän saa vaikka sitten kastikkeen tehtyä halutessaan. Mut joo, otetaanpas uusinta kierros, pannaan hanska kätteen ja eiku vuoka uuniin ja vartin päästä syödään. No niin. Siinä olisi jo potut ja vanhat kunnon etikkakurkut valmiina. Pitäisi katsoa tästä jostain semmonen mehevä palatsu tuonne lautaselle. Noin. Ai tätä sipulia. Oi, tää on semmonen. Joo, tätä en kuvannut tosiaan, mutta tää on siis ihan tuosta paistoliimestä tehty. Pistin paistoliimestä kattilaan vajaa purkki kermaa ja suurustin maitsenalla, maissijauhdolla sitä, mitä se nyt olikaan, niin maitsenalla tosiaan ja ei mitään lisäyksiä tähän. Toki voi
tuunata itsekin. Jaa, itse asiassa sinappia laitoin pikkusen hippasen lisää, mutta tuota, en mitään uutta. Uutta en tuota, mitä ei videolla aiemmin näkynyt. En ole laittanut. Tästähän sitä lähtee nyt sitten. Kuka se nyt olikaan, mikä näitä mäsytyspätkiä halusi. Ole hyvä. On se justiin. Kyllä tuo kasleerikin toimii hyvin tässä. Mä en kyllä ottaa ihme lehtipihviä. Ehkä ottaisin vähän paksumpia pihvejä. Nekin tulla uunissa oikein hyvin tulemaan, mutta tuota, ei ole huonoja näkään. Tästä vaan. On hyvä. Joo, tässä oli sipulipihvi ala M. Kähäri. Kiitoksia kun katsoit. Tervetuloa. Tää pysykää kanavalla, sanotaan näin. Näitäkin oli hyvä tehdä. Nykyään ei tää avoimman kurkkuja enää, että sitä aikaa vuodesta enää hirveästi kai kaupoissa olla. Mä teen nää vissiin heinäkuussa joskus. Ne. Ihan täyttä kamaa vieläkin, hyvin säilyy. No, mutta se siitä. That's all folks, tällä kertaa. Palataan astialle. Kiitos kun katsoit. Ei muuta kuin tuttuun tapaan. Morjesta, moi. Palataan ensi videolla. Hup.